17 декабря 1989 года в Москве состоялась встреча между сборными СССР и Финляндии в рамках традиционного турнира «Приз известий». За советскую сборную в тот вечер на лед вышли Сергей Федоров, Владимир Константинов, Артур Ирбе, Валерий Каменский, а также Быков, Хомутов, Малахов и другие известные советские хоккеисты. Ja Neuvostoliitolla näyttää olevan ketju Aleksei Tkachuk, Juri Sipitsin ja Igor Maslennikov siellä jäällä. Ja puolustuksessa on, kun Markus Ketterer jälleen melkoisessa kulituksessa onnistuu, mutta onnistuuko jatkossa? Siinä puolustajat pääsevät hätiin, näin numerot edelleen 0-0, kun kiekko on Turikovilla. Sitten Sipitsin. Neuvostoliitto saa tuon pelätyn ylivoimakuvionsa kuntoon. Turikov pystyttää, mutta Ketterer on aloittanut hyvin. Ei voi kuitenkaan sitten enää tuolle irtokiekolle mitään, joka lyödään siitä hänen nenänsä edestä maaliin. Näin Neuvostoliitto on siirtynyt ottelussa 1-0 johtoon Sipitsin maalin tekijänä. 1:57 on maalintekoaika. Ja siinä näette Fjodorov, seuratkaapa tuota Neuvostoliiton numeroa 29, kun siinä jälleen nyt neuvostoliittolaiset nauttivat sitten maalin arvoisesti. Ja maalin tekijä on puolustaja Vladimir Malahov. Aika 10:47. Ja tässä tuo tilanne sitten tulee uudelleen. Siinä Suomen puolustajat ovat ties missä. Kaksi neuvostoliittolaista Markus Kettererin kanssa. Jalo ottaa Viikkovin. Viikkov saa kuitenkin sitten pelatuksi kiekon Homutoville, sitten Kamenski. Ja näin siinä oli jälleen maali lähellä, mutta ei. Malahov. Mutta hänelle hukka ja näin Suomelle syntyy tuosta 2-1 vastaan hyökkäys Helminen. Helminen pelaa paikan itselleen, mutta vähän menee maalin ohi. Mikkolaisen. Ja siinä on sitten Bjaskin. Hän siirtää vielä ja nyt yritettiin kiekko pelata siinä Bjaskinille. Bjaskin ampuu, kiekko pyörii siellä Suomen maalin kulmauksella ja sitten se lyödään sinne maalin perukoille. Näin Neuvostoliitto on siirtynyt ottelussa 3-0 johtoon ja maalin tekijä oli numero 11, Igor Maslennikov. Ja katsotaan, miten kiekko on aivan siellä. Lisämaaleja tehty, joten nyt kun toista erää on pelattu vajaat 4 minuuttia, numerot ovat edelleen Neuvostoliiton paremmuutta osoittavat 3-0. Ja oikeastaan ensimmäisen kerran tässä on nyt Suomella tässä erässä maalintekopaikka. Sen saa Raimo Summanen, mutta ei hänkään pysty Artur Irbeä. Siinä pelitilaa voitettiin tuollaiset 10 metriä. Ja Helminen voitti tärkeän aloituksen. Sirjajev kuitenkin vaihtaa nopeasti puolta ja näin nousee Konstantinov. Sirjajev ja mainio syöttö sinne maaliaukolle ja näin se maali pitää tehdä. Komeasti siinä Semjonov nostaa kiekon maaliin ja näin Neuvostoliitto johtaa 4-0. Katsotaanpa, miten Semjonov upeasti nostaa siellä kiekon jäissä olevan Markus Kettererin ylitse. Olipa kova laukaus ja siitä pääsee Homutov kerran yrittämään, mutta ei onnistu. Ketterer torjuu jälleen mallikkaasti Jaakkin, sitten Stepanitsev ja jälleen Ketterer torjuu ja Viikkovia ei pystytä oikein tuolla maaliaukolla pitämään. Jaakkin ja yleisö viheltää omilleen. Homutov. Ja sieltä tulee Konstantinov ja laukauksensa sitten yllättää Markus Kettererin. Syötön antoi tuohon maaliin siis Homutov. Ja ajassa 35-41 Neuvostoliitto menee 5-0 johtoon. Yhdeksän sekuntia siinä jäi vielä tuota Henriksson. Ja nyt olisi suomalaisilla maalintekopaikka. Se tulee Laitiselle ja hän käyttää sen nyt täsmällisesti hyväkseen. Näin Kari Laitinen avaa Suomen maalitilin ajassa 37-35. Oli hyvä hyökkäys koko ketjulta. Siinä Pauli Järvinen ensin antaa tuohon keskusmiehelle ja mutta suomalaishyökkäykset tulevat nyt yhden miehen voimin ja silloin niillä
ei ole mahdollisuutta onnistua. Katsotaan nyt mitä saavat aikaan Reijo Mikkolainen, joka jälleen on yksin ja hän löytää sieltä kiekon mentävän raon. Yllättää Artur Irben. Oli tuossa jälleen sanomassa, että tässä on tällainen yksittäissyöksy, mutta Reijo Mikkolainen lyö sen taidolla ja hivenen tällä kertaa onnellakin maaliin. Ja 42 minuuttia ottelua on pelattu, kun Suomi kaventaa 2-5. Tarkka laukaus etukulmaan, mutta Chirjaev pitää kiekon omalla hyökkäysalueellaan. Maslennikov löytää sieltä mainiosti Juri Shipitshinin, mutta tämä ampuu yli Suomen maalin. Nyt Neuvostoliiton myllytys pyörii pahimmoillaan. Ja jälleen hyökyy siinä sitten tällä kertaa Kamenskin tuomana punainen aalto kohti Suomen maalia, mutta sitten on jo vuorossa Mikkolainen, syöttää hyvin takamiehelle ja ei mennyt tuo. Henriksson oli noussut sinne ylös, mutta ei onnistunut. Katsotaan mitä tekee Ilja Bjakin, löytää erinomaisesti Aleksei Tkatsjukin. Tkatsjuk edelleen. Henriksson pelasi luistimella hyvin kiekon pois ja saa keskialueellekin sen. Näin tässä käy, että Suomi selviytyy pinteestä. Me häviämme tämän ottelun 3 maalilla. Neuvostoliitto voittaa 5. Встреча закончилась со счетом 5-2 в пользу сборной Советского Союза. В следующей встрече команда Виктора Тихонова встречалась со сборной Швеции. Спасибо вам за просмотр. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал и увидимся в следующих видео.